taas aseilla. Lasken olisi ihan kätevä, mutta ei ole tarpeeksi keisarin mieleen. Keisari haluaa, että kerettiläiset palaa. Periaatteessa voisi kyllä kokeilla tätä miekka-asekomboakin. Ehkä sopisi enemmän omaan pelityyliin, mutta mutta liekin heitin sotavasara on valia. Mieltä lämmittävä kombinaatio ja kerettiläisiä. Ehkä sitten seuraavana ottaa ton veteraanin, niin ei mennys ovi kiinni. Aika vaarallinen hissi. Saarella vähän kylkiluihin. No niin. Oi, siinä oli keti. Saatana kun. Pelkää eniten näitä omia ampumisukkoja. No niin, nyt on pari mölliä.
Kolkaamme. No niin, möllinaattorit, tulkaa nyt vähän tukemaan. Mitäs tuo valvuri tuolla nyt? Ai vitun sniperit. Ai vitun sniperit niinku ihan oikeesti. Mitäs? Varmaan joku kirjamies. No. Siinä sul. Oi oi, täällähän. Missäs kaikki kaverit on? Noniin, ääninne on tuolla. Noniin! On kyllä hyvä, mihinkään ne täs. Ne lähti tonne katolle heilumaan. Kyllähän nyt on juoksee pelastamaan, mutta yhden kuka hengailee tuolla itsestä. Oli kyllä aika eeppinen vittu aloitus tällekin matselle, saatana. Ihanko oikeesti?
Grimoire. Saatana. Siellähän se, no niin, mä en tiedä missä se on. Mihin mä tulee? Ei vittu, yllättäen ampuu mua täs. Vittu, osuun nyt! Ei jumalauta. Aha, tuolta tuli vituusti selkä. Vituusti, yksi löi selkään, vituusti selkä. Vähän. Ei. Ainakin sen pitää pysähtyä. Miten tää, mihin tää lyö? Se varmaan auttais ku osuis saatana johonkin. Kävä. Niin, tähän kannattaa jää. Ai ai ai, vittu.
No niin, joko mennään. Okei, ymmärrät tota, että jään tohon vittu kyttäämään, kun... Oi vittu, tossahan se on. Älä nyt, vittu. Ammu, saatana. No ei oo paljon hyötyä. No. Laitan siihen. Should we go or stay? Jiksor. Ne ampuu siltä syössät siinä, tiesitkö? Näin, poukki voisi käyttää tää. Hei. Se lähtikin tuolta sitten, okei. Okay. Täällähän on vaikka mitä.
Löysin napin. Wow, wow, wow. Sorry. No niin. Arvas, ne tykkää hypää tuota niskaa. Voitte kyllä auttakin näitten kanssa, jos kiinnostaa, mutta jos on Loot for Life menossa, niin ei sille sit voi mitään. No vittu, missä se on se? Ei, tulkaa nyt tänne. Oi. Vasaralla silmää sitä kuka mälliä heittää. Poukki. Poukki. No. You will be in deep shit there, did you know? Yksi jää tonne, yksi yksee tänne. No, mä jään tähän keskelle sitä. Tuleekohan se poukki nyt vai ei? Joku paska hakkaa selkään, saatana aina. Aina joku lyö selkään, vittu. Vittu, meninkö mä nyt itse portaita? Meni. Shit. Bitch. Birds with the flame. Sniper. No niin, ja sit lähti strapperia.
No niin. Lyökää vittu maan selkään vaan. No niin, nyt on vittu kyllä. Mitä niin hyvää menota sitten. Oi. Jare. Ei jumalauta. Nyt lähtee henki. Voiko joku mennä auttaan polakkia? Polakki. Don't go. Miten voi kävellä liekästä tolleen lävite? Se just vikana, kun... Ne oli jo helppoja nuo kakkoset. Sitten kun menee kolmoseen, niin porukka vaan juoksee siellä itse. Kaikki kuolee. Miten musta tuntuu, että tämä mun soittolista ei ole niin randomi kuin se pitäisi olla. Et soittaa aina samassa järjestyksessä. Samasta kohdasta aloittaa aina. Samat biisit tulee. No. Sori, saako tukehtua? Niin on samat aseet tää vittu. Noni. Nopeesti se kuppi kahvia, jos se auttaisi sitten jatkuu.
Ei sillä ollutkaan kahvia, ei jaksanut keittää enää. Millähän sitä heräisi tähän päivään? Onko ehdotuksia? Ei jumaa, tuon taas joku kakkoslevelin sankari. Niin. Sulkutulta, ha. Don't you fucking dare to hit me. I will smash your god to the back to the hell. Where? Teot. Lentäkään tonne asti. Ja hei, vittu kun kiipeet sitä ylös. Tämä on minun parveke. Pysykää siellä. No niin. Hei. No onko ne selvästi muuttanut tää hitboxia tässä, kun Masa. Go Masa. Oi oi. Masaa, sä oot siinä keskellä, hei. Ja jos te haluatte, että mä suojaan, niin teidän pitäis vetää näitä kavereita puoleensa. Ja hakata niitä samalla. No voi. Säätänä, kun antakaa mun edes ladata.
Jos on yksi vihollinen, niin lyökää sitä. Joo, katsotaas. Tuo aika... Täs vähän liekkiä sinne, jos... Sit uskallas mennä, kun pitu... Kyllä ampuu niin äkäisesti sieltä, että... Ei saatana. No et sinä nyt tänne tule mua ampumaan. Hei. Hei. Ojelkaa ne ampujat, ampujat, ampukaa ne. Ollaanko menossa? Ei, toiseen sun. Kun ei aina niinku ymmärrä. Ehkä ne etsii jotain skriptureita. Hei! Don't you shoot me. Talk niin kestä tommoista määrää kuteja. Tää nyt pitäisi olla noitten kahden kanssa tuolla menossa. Ai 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 ai, se tulee taas ku autokunnari paskiainen, niin saatana. Joo, pysytään yhdessä. Missä nuo kaverit? Aina minulla on yksi. No niin, tässä pois. Vielä kun olisi ammuksi. Tää ei tää suoja ihan hirveen kauan pidä. Niin. Kun monta ampuja pitää haukuta ne tulla heitaisteluun. Niin ottaa en ihan saatarasti damage. Ei mulla panoksi. Olispa ammuksi. No. Nyt käytän sit. Kamuukaan ei tarvi. No mitä siellä tulee? Iso säkki ammuksia. Samat ammukset käy pistooliin ja liikeheittimeen, raketinheittimeen ja plasma-aseeseen. Haluaisin nähdä, kun Space Marine ampuu jotain polttereille tai liikeheittimen säiliöt. Noniin.
Jaha. No mitä siellä tapahtui? Aina luulen, että ollaan neljästä, niin sitten... Aha. Ei, mikä siinä on? Sitten katsot, että sillä kun viho on meidän välissä, niin... Hei. Oi, sillä on plasmaa se. Oi! Perse hyppäs sieltä. Miten tommosenkin torjut? No. Oho, Okruni osaa hienoja sanoja. Nappi. Oi oi, sieltä ampuu takaapä. Ja sit mennään vielä pahempaa paikkaa. Vittu, tää on kyllä... Hei, tuo on kyllä meidän puolella tuo kaveri. Oi oi. Oi ja sniper. Ihan parasta vittu. Voitteko te isot möllit nyt sinne mun kanssa, jos vaikka tuo sniperi ampus niitä, eikö meidän sharpshooteri, niin kattoo vaikka sen persettä mun kanssa tai jotain, mutta... Kun me mentiin. Ai vittu, nyt tulee kyllä oi, enpäs. Ai vittu. Vitun portaat. Kusee tosta.
Joo, lopettakaa tuo vittu tähtien sota. No, se tuleekin vähän enemmän porukkaa. Stop that, motherfucker. Hei! Saiko lyödä selkään tässä? Oi, tuo sattuu. No niin, nyt loppuu tämmöset bileet, saatana. Kysy, mä tää pääse. No missä se iso demoni, mikä luvattiin? No vittu ku... Oi oi! Nyt! Pis. Tässä on nyt vähän... Ah, se oli loppu. Take that. Take do that. Tämä on kyllä niinku niin hämäävää tää ulottuvuus tässä. Muistat Vermintarissa ihan näin. Ja sitten niin... No mikä vittu rauta? Pataljona sieltä tulee saatte. Paljonko laitetta? Vieläkö siellä oli? Joku hengissä. Jes, pitiks...
Oliks tää joku tyhjä uudelma? Joo. Eli tänne. Joo joo. Hei, nyt. Ottakaa. Blake Ökrön, yes. I want my Blake Ocean Crispy. No vaihda sen nyt aseen oikeeseen. No vittu, en kerennyt lyömään sitä. No niin, nyt lähtee matri. Okei. En halunnut käyttää sitä, okei. Okei. Okei, mennään. Miten tuonne? On se varmaan juokse. Ja mä oon taas täällä yksi. I am still alone, nigga. Joo, ei oo aikaa jää taistele. Lataan. Joo. En jää taistelemaan enää. En. Hei, pois alta nyt, saatana. Älkää nyt päästäkö niitä lyömään, hei. Perkele. Mut ei me nyt silleenkään voi juosta, että kaikki vaan kuolee ja tippuu tänne. Et joo, pitää mennä. Niin. Voitko nyt edes mennessäs lyödä niitä masaa? Ja samalla kun juoksen, niin lyöt niitä. Tarvitaanko semmonen kompromissi? Niin, kato, nyt vaikka poltetaan nää tähän näin. Ja sit juostaan karkuun. Koska ollaan aika. Joo. Nyt vaan menette okret ottamaan sitä meleetä sinne. Noniin. Nyt mennään. Ei ku, ai niin. Väärä suunta. No niin, mennään.
No, en osaa peruuttaa. Sori. Sori, kaverit. Tää oli itse ihan ok tiimi. Jos niinku tähän tapaan toimisi tää tiimitiimi. Tää olisi ihan walk in the park. Sitten kun vielä oppisi itse pelaamaan, niin sitten voisi mennä pelaamaan varmaan noita vaikeampiakin tehtäviä. Noniin, nyt varmaan tuli uudet aseet tänne. Ihan pakko kokeilla tämmöstä kompoa. Tietto toi oli lailiakin heitin, mutta... I just wanna try. Mitä pysikö tii... Tästä tekee hippaa ja purstia. Se mielen... Bashia. Poltkun. Tai jaksais kantaa sitä. Otetaan vielä yksi kolmonen. Katsotaan, onko nämä minkälaisia. Markut siellä. No. Olisiko joku vihollinen jossain? Mä testata. Tuolla enemmänkin. No ehkä... Tää on kyllä... Vittu tää potkii ku... Tää niinku... Potkii satana kun muuli tää poltkani.
itsellä ainakaan niinku kovin tarkkaa ammut. Et lähelle tekee niinku ihan helvetimmäistä tuhoa. Nää vittu ihan kuin ampus ohjuksilla vittu kärpäsiä. Oi, oi. Tää kyllä. Missä se on? Ampui, niin okei, enää yhtään mitään. Missä se on? No vittu ne. Tuolla. Siis tuolla niitä oli. Äsken ne ampui mua. Ei oo enää. Hei, mihin työ juoksitte? Mihin työ juoksitte, kaverit? Tulee vihollisia. Noni. Perkele. Tehkää yhteistyötä. Toinen suoja, toinen nostaa. Nyt vittu kun tulee kutia. Ja se ammuksia, saatana.
ampuu takaapäin tuolta. Tuo paskan läpi ei kyllä näe. Niin. No, vittu, olis voinut laita loppuun. Tällä ei ole vittu osuu mihinkään, mutta sitten jos sattuisi osumaan, niin... Aha! Se ampu tuolta vittu. Missä se on? Hylkää. No, ei täällä ole ketään. No vittu, lataa se nyt.
kuitenkin paljon helpompi käyttää tätä kirvestä. Vaikka tää ei ehkä yhtä tehokas ookaan vasara, mutta... Oi, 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 oi. Käyttäkö mua? Oi, oi, no niinpä onkin. Se, että yrittää jo. Ainakaan mihinkään liikkuvaa ei osu. Tai johonkin pää. Musta jotain nurklidemonia saattaa osua just, jos se on tuossa metrin päässä avoimella. No niin. Ei, ei, mä en jää jumiin tähän, kun minun vitun sniperi tappaa mut. Oi, oi. Ai vittu. Kaveri lyö oikeesti. Miksei mun kirves lyönyt sitä? Ei. Ha! Pää irti. Ei vittu näitten kanssa. Tulkaa vaan, tulkaa vaan, tulkaa vaan. Nyt kun ei jäisi jumiin tähän, niin voisi selvitä hengissä.
Tää on hyvä, ei tarvitse tähätä ollenkaan, voi vaan. Mihin teen mä osu? Kyllä kova, etkä jaksaa ylipäätään ampua polterilla, mutta niinku haulikko kertaa 1000, mitä se potkaisee. Boom. Hei, onko sun pakko aina tunkea just se? Mä ymmärrän, se on tommonen käytävä, missä pitää mennä. Tällä loadoutilla tää pelaaminen on ihan liian helppoa. Mut en tiedä kyllä tuo. Mitä helvettiä se liittyy? So sama. Missä on tuolla? Ei tunnu missään. Lisää vaan kreettiläisiä tänne. Bring them all in. Oi. Joo, tänne vaan. Mikä tämä on?
autorifle tietysti osuus johonkin, mutta se ei taas samalla tavalla anna. Ja laskuni on kyllä niin... Jotenkin se on niin tämmönen, että tuhnu. Tai ei se nyt sinällään, mutta sit se tuntuu niin tuhnulta, kun sinne kunnon jytkettä. Siinä ei ole samaa ampumisen fiilistä, kun ammut piu, piu, kun sillä... Joo, sit vielä vessaa ja sit katsotaan miltä se nelonen näyttää sen jälkeen. No niin. Varmaan kuolemaan. Pistääs nyt tuo musa pois, niin ei jumita. Katsotaan se täällä. Jonnekin tuo... Vähän tuollaista... Tai sitten pitäis vaan käynnistää kone joskus uudestaan. Miksei noit vois tulla mukaan? Ei, noita hyviä sotilaita. Ampuu tuokin paskia, niin kyllä helvetin kovaa. Ais muutama...
Ait muutama tykittäjä siellä vittu. Vittu niinku mitä. Aa, siellä on vielä pari tykkimoista. Siis jumalauta. Mä päästän sillalta eteenpäin. Ampukaa näitä muut kuin minä. Ei jumalata nää potit jo täällä maissa. Sitä voi kurketa. No, perkele. Nyt on aika paha paikka. Nyt on paha paikka. Ei vittu, entä... Ei vittu, kun ne ampuu ton suojan lävitekin. Joo, ei tätä ehkä pottienkaan kyllä enää. En oo varma, mutta... Joo joo, en, ei unohdetaan tuo. Ei monta, se oli varmaan 5 vittu Ogryn kanneria ja sitten näitä Drek-kannereita oli. Ainakin 12. Ne oli niin hauska, että kokeillaan uudestaan. Quick play, jos sieltä pääsi. Eikö ole ketään pelaamassa nelosta? Joo, joku lehtimyyjä soittaa tässä. Sori, mutta ellei sulla ole valkoista kääpiötä, niin en osta.
Taas tuohon sillalle ja potit kuolee. Välä. Ah, tulee takaakin päin. Ei jumalauta. Ei jumala, miten sä pelaat tässä enää? Vittu mitenkä? Ei. Ei näitten pottiin katu mitään tästä. Ne on hyviä pienemmällä tasolla, mutta... Me täällä pärjää yhtä. Katsotaas vielä löytyisikö nyt ihmispelaaja nelostasolla. Vai onko se nyt liian vaikea? Todennäköisesti on. Sinne pitäisi niinku olla varmaan vielä enemmän tuota noin niin sellaista yhteistyöhommelle, jos tiedätte mitä en tarkoita. Milloin nää vaihtuu nyt? 9 minuuttia. Quick play heräsi. Oho, nyt jo. Akronitos. Ah, niin joo. Me hyökätään vihollisen armeija vastaan ja vallotetaan se ja sitten odotetaan, että kaartilaiset tulee asemiin. No niin. Kyllähän nyt 400 nä. Onko saada 301 krettiläisarmeija tuhotaan? Miten niin itsemurhatehtäviä? Eikä. No way. Ja nyt tää tietty kaatuu, kun tuli. No niin. Jotenkin tää on niinku niin. Ei kaatunutkaan. Mä ajattelin, että peli ottaa taas maksimilevelin vittuilut ja...
Nyt me ollaan kyllä kuseessa. Kun ne ampuu sille, että et pääse liikkumaan enää suoraan. Se mä ymmärrän, että ne ampuu ja se on hankalasti nähdä mitään, kun tulee efektit, mutta se, että sä et pysty kävelemään enää. Tuo on vähän outoa. Aha. Ja taas. Joo, no kun ampui sieltä, niin ei päässyt menemään. Ehkä oli liian sekavaa menoa kyllä. Eli harjoitellaan vielä kolmosella. Teitä. Vähän jossain on sitä peliä jumittamaan kyllä. Tää aina välillä parin tuossa pelein käynnistää uudestaan puolentoista tunnin. Tässä on varmaan ohjelma, jos joku luuppi, että se ei tuu täynnä niin tavallaan esimerkiksi näytöhmän muistia vapauta, vaan se
stäkkää sitä lisää, ja sitten se rupeaa käyttämään tota noin niin kiintolevytilaa muistina, ja sitten se onkin niin hitaalla, että se latailee tuntikausia. Tämä joku semmoinen ohjelmointivirhe, mikä syö muistia. Vähän vaikuttaisi, kun se aina tekee ton sama. Jos joku on koodari, niin voi selittää tarkemmin, mutta open mind is like a fortress with its gates open. Sille. Toisinpäin, niin voisi no, sitä nyt varastoi, jos ei tule parempaakaan. Kokeillaan ihan hupana sitten. Se tuntuisi niinku ihan vaan tosta vetää autokunin. Joku sanoi joskus, että pitäisi niinku kokeilla erilaisia aseita, niin tietää mistä tykkää. Niin katsotaan. Niin suisas mission, että tehtävään lähti tai ammutti jo ennen tehtävää varo. Ah, mä oon jo melkein kuullut. Okei. Oh. Niitä, niin.
Ei tuo autokone hyvää noita vasta tässä tilanteessa. Aika tehoton paskaan tää. Ja se tynnyrit. Oops. Tää 5 kättä on tämmönen nooprintti ja se kyllä. Voi esittää pro-pelaaja tällä eviskaattorilla, kun helppo. Joo, mä oon tosi hyvä pelaa. Blah, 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 blah. Ei saa tolleita ku... Hei, kuulehan nyt perse. Hei, ei tommosta! Vittu, kaveria lyö oikeesti, saatana. Tässä vähän helttiä, et... Niin. Ja ei... 1v1, toi teki vähän... Vähän liikaa. Oho, nyt on kyllä semmoinen paikka, että tästä en tiedä selviäkö enää. No, selvis, mutta ei päässyt kuitenkaan tän kauemmas. Mihin mä jäin jumiin taas?
Joo, toi psyykkeri on kiva, kun se liikittää. No joo, helppoa se on sankari, kun jättää kaverit maahan makaamaan, niin. Joo, vähän oli liikaa tuossa porukka. Mut tuo jo autokar kyllä helvettiin, sillä tee yhtään mitään. Sillä oikein asuu ees kausi, pitäis olla joku sniper-laska, niin. Kauas, mutta that's not my problem. Paitsi ne ampuu mua. Yeah. Tees tämmönen. Eiköhän se nyt ollut tältä erää, niin tota, olisiko huomenna sitten iltapelejä tarjolla vai milloinka sitä sitten jaksaa ensi kerralla.